Hain tarinaa. Kaikki pienet lapset tykäsivät varsinkin mentää kata. Mulla on nälkä. Minä tulen ja syön teidät nyt kutte. Älä näytä tielle. Ei oo. Oliko hyvä? Maistuiko ateria? Ei. Minä tarvitsen raakaalia. Niin ja sitten päivällä haluaisin papukakuja. No timmakoisia. Ja sitten... Karvapalloja. Me lähdimme kävelemään puiston poikki ja sitten koira tuli ja nappasi minun evästä puiston poikki. Minä olenkin. Mikä hai? Lopetetaanko tää? Joo. Vielä kunnon irvis. Vielä kunnon ylähammas. Ja alahammas. Absolutely stunning. Absolutely stunning girls. Hain tarina.